Kiitos herra puheenjohtaja. Apulaispormestari Arhimäki tuossa oli asian ytimessä, että pitäisi saada liikkumaan ne ihmiset, ketkä ei liiku. Se on niin kuin kaiken A ja O, voin sen sanoa liikunnan ammattilaisena. Se, että jos me pitäisi saada liikutettua sitä senioreita, ketkä ei ole ikinä liikkunut, niin sehän on aika vaikeaa sitten näin siinä kohtaa, että meidän pitäisi panostaa sinne kouluihin. Lisätään liikuntatunteja koulussa, se on kaikista tasa-arvoisin, kaikkien päästä liikkumaan, sitä kautta pääsee uimaan. Sitä meidän pitäisi tehdä pienentää opetusryhmiä liikunnassa, Helsingissä surkein isot opetusryhmät. Mutta sitten jos mennään tähän itse asiaan, niin kyllähän ikäihmistenkin liikkumisen tukeminen on tärkeää. Kaikkien liikkumisen tukeminen on tärkeää. Se on senioreille semmoinen liikuntamuoto, mitä ne pystyy tekemään. Monia asioita ne pystyy tekemään hyvä kuntoutukseekin ja hyvä liikuntaa. Se luo ihmisille seuraa yhteisöllisyyttä. Aika mahtavia keskusteluja on nytkin ollut jo Uimastarikan tuolla saunassa. Siellä puhutaan paljon asiaa. Liikehän on lääkettä ja tiedättekö mitä? Terveyttä on paljon helpompi hoitaa kuin sairautta. Ja uinti on siihen hyvä juttu. Nythän Helsinki tarjoaa maksuttomia vuoroja kaupungin uimahalleissa, mikä on tosi hieno asia. Totta kai tarve on hirveä, pitäisi saada oppilaat oppimaan uimaa, uintivuoroja kouluille. Ei ole allasta tilaa, kuten sanottiin. Uimahalleja pitäisi saada nopeasti lisää, Jätkäsaari onneksi tulee, mutta on puhuttu, että silti tämä vähenee tämä uimatila, mikä on huono juttu. Uimahalleja tarvitaan lisää, uimataito on kansalaistaito. Tämä Vuorelan aloite on erittäin hyvä ja kannatan sitä ilman muuta. Kiitos.